Me ollaan tällä hetkellä Ruskeasuon liikuntahallissa ja tämän verhon takana kuvataan YouTubeen videoita, joilla on yhteensä jo yli 600 miljoonaa katselukertaa. Kyseessä ei ole kuitenkaan mikään ihan tavallinen YouTube-ilmiö. Pongfinitsi-niminen kanava nimittäin tekee videoillaan pingistemppuja. Mennään seuraavaksi tuonne verhon taakse ja kysytään, että pääsisikö hän mukaan. Sehän näytti ihan helpolta. Siitä vaan koettamaan. Sen vaikeampaa voi olla. No niin, pistää. Pongfinity, teillä tuli just 3 miljoonaa seuraajaa täyteen YouTubessa. Mistä te uskotte tämä suosio johtuva? Se on erittäin hyvä kysymys, mutta kyllä siinä ensimmäisenä varmaan ensinnäkin se, että se on semmoinen universaali ne videot, että niitä pystyy ihan kuka vaan katsoa, että ei ole mitään niinku kieliesteitä, kielimuureja siinä ja sitten tietysti ihan vaan viihdyttävä kontentti. Aika moni kanssa sanoo tuossa, että tavallaan pingissä on just semmoinen laji, jota kaikki on niinku pelannut jossain tai kokeillut jossain, mutta kukaan ei ole hyvä siinä. Niin sitten kun näkee meidän videot, niin tavallaan siinä ehkä näkee semmoista vähän toista puolta tästä lajista ja silleen koetaan tehdä sitä mahdollisimman viihdyttävää, niin se on ehkä se, mikä puree sitten ihmisiin. Niin te olette aika suosittuja erityisesti ulkomailla. Mistä siinä on kyse? No siinä ollaan ihan alusta lähtien, niin ollaan lähdetty tekemään niin kuin englanniksi kaikki videot, että se on aika iso niin kuin syy tuossa sille asialle. Ja ei siis jotenkin se on sinne ulkomailla aika pitkälti sitten vaan mennyt meillä se yleisö, että olisiko meillä 99% niin kuin katsoista tulee ulkomailta, että se on aika iso osa. Mutta se on ehkä se kieli se isoin juttu, että alusta asti alettiin niin kuin ihan sillä idealla tekemään, että niin kuin suunnataan se ulkomaille, että ei jäädä tänne Suomen markkinoille vaan, että oltaisiin voitu suomeksi vetää kaikki ne videot, mutta siitä olisi ehkä harvempi ihminen päässyt nauttimaan. Olette tosiaan tehnyt Pongfinitsi-kanavalle nyt yli 6 vuotta videoita, niin olisitteko te uskonut ihan tällaiseen suosioon vielä silloin, kun aloitte tekemään? No ei kyllä missään nimessä, että ei sitä osannut edes tämmöistä kuvitella silloin, kun aloitti, mutta sitten siitä, kun se pikkuhiljaa suosio nousi ja ruvettiin kanssa enemmän keskittyä siihen videoiden tekoon, niin sitten se rupes siitä pikkuhiljaa hahmottumaan myös omassa päässä, että voi tulla oikeasti iso juttu tästä. No kuinka paljon Pongfinitylla on seuraajia sitten 6 vuoden päästä? Otto heittäisi tästä nyt ainakin 50 miljoonaa. 25 miljoonaa vähintään. No, te olette julkaissut melkein 200 videoita Pongfinity-kanavalle, niin kuinka paljon pingistemppuja voi vielä keksiä uusia? No kyllä meillä ainakin tälle vuodelle pitäisi temput riittää ja ideat. Et kyllä ei ainakaan vielä tullut vastaan se, että ei olisi keksinyt mitään. Ja sitten tietysti kyllä ne temppujen määrä on rajallinen, mutta sitten videoideoit voi pingiksen ympärillä kehitellä vaikka mitä. Et viime vuonna me tehtiin esimerkiksi jäästä pingispöytä, sitten me ollaan rakennettu järvellä semmoinen pingislautta, että kaikkea tämmöistä niin kuin ihan uusia tapoja pelaa pingistä, että se on yksi keino, millä saa tosi paljon uusia ideoita, mitä kukaan ei ole koettanut ennen. Onko innostus tähän tekemiseen pysynyt ihan samalla tasolla koko ajan? Jos meillä kolmella on hauskaa ja se näkyy videossa, niin sit se välittyy kyllä just nimenomaan niin kuin katsojalle kanssa tosi hyvin, että se fiilis siitä videosta niin jää semmoinen positiivinen fiilis, kun katsoo sen video ja siihen me pyritäänkin just, että jos meillä ei olisi hauskaa, niin kyllä se näkyisi sitten videolla ja sitten kyllä se näkyisi siinä kanavan kasvussakin, että ei se yhtä hyvin menisi. Tämä olisi ollutkin mun seuraava kysymys, että kun videoilla näyttäisi teillä olevan aika hauskaa aina, niin onko teillä oikeasti hauskaa täällä? Ihan hirveetä. No ei siis kyllä, ei se tietenkään yhtä naurua aina, että jostain 5 tunnin kuvauksista tulee se 5 minuutin video ehkä. Mutta kyllä me niinku pääsääntöisesti semmosia videoideoita kanssa toteutetaan, mitkä on niinku meille siistejä. Jos on semmonen ihan karmea idea, mistä me ei olla yhtään kiinnostunut, niin sitten siitä voi kyllä tulla silleen, että ei meillä ole täällä hauskaa. No minkälaisia tavoitteita teillä on nyt sitten tälle kanavalle? Teillä on jotain muutakin toimintaa kuin pelkästään näitä videoita. Tää oli hirveä projekti meille, tää maila. Varmaan joku... siis pitkä projekti. Nyt on kans suomalainen tosiaan pingisbrändikin olemassa sitten Pongfinity. Että se on ollut silleen tosiaan tosi iso projekti. Ja sitten onhan meillä niinku muutakin toimintaa tuossa ollut, että pari mobiilipeliä ollaan julkaistu. Ja
mitäs kaikkea muuta me ollaankaan. Kaiken näköistä on kyllä tullut tehtyä. Tosi niin kuin upeita juttuja, semmosia, mitä ei varmastikaan olisi päässyt tekemään ilman, että oltaisiin joskus aloittu tekemään näitä videoita. Että. Mä näin YouTubessa sellaisen videon, mistä tarjositte $100 vastaantulijoille. Mistä siinä oli kyse? No se oli semmoinen haaste, että jos ne saa palautettua meidän syötön, niin ne voittaa $100. Haluaisi testaa? Todella ikävä kierre oli tuossa pallossa, ei varoittanut yhtään tuollaisesta. Lasketaanko toi? Lähempänä, meni verkon yli jo. Siis mulla on jotenkin huonot aavistukset tästä. Että niin mullakin. Se asiat menee yksi meidän mailla. No, selvittiin tällä kertaa. Tällä.